Mulla on tänään täällä Jari Jartsu Kokko, For CEO, toimitusjohtaja ja vuokrajohtaja Global 500 haasteen haastattelussa. Moi Jari. Moi. Jari, sä kirjoitit ihan mielettömän hyvän yleisöosastokirjoituksen, johon mä halusin tarttua heti, kun mä näin sen. Sä puhuit siitä, että nyt kun hallituspuolueet on tässä peräänkuuluttaneet tätä tehokkuuden ja kannattavuuden ja tuottavuuden merkitystä ja lisäämistä, niin sulla oli siihen lääke ja sä sanoit, että sitä on ihan liian vähän mietitty, sitä lääkettä, ja se oli johtaminen. Joo. Kerro mulle vähän niitä sun ajatuksia. Joo. Ensinnäkin mua rupesi vähän ärsyttää julkisuudessa tämä keskustelu työaikojen pidentämisestä niin kuin tuottavuuden kasvattamiseksi, ja mun mielestä se ei ole niin kuin se oikea keino. Mä itse näen, että kaikki toiminnan kehittäminen, myös tuottavuuden kehittäminen lähtee johtamisesta. Ja mä oon tätä asiaa sitten miettinyt itsekin tarkemmin, kun tarjoan näitä johtamiseen ja kehittämiseen liittyviä palveluja tietohallinto-organisaatioilla, mitä se konkreettisesti tarkoittaa. Ja on tullut siihen johtopäätökseen, että ennen kaikkea kaikki onnistuminen lähtee liikkeelle organisaation niin kuin kyvykkyyksien niin kuin johtamisesta ja kehittämisestä, jotka sitten vaikuttaa toimintojen tehokkuuteen, tuottavuuteen, sitä kautta sitten niihin ratkaisuihin, palveluihin, joita asiakkaalle tarjotaan. No, mitä ne oli niin kuin ne kolmion kärjet, mitä sä toit esiin siinä kirjoituksessa, ja kerro vähän niiden dynamiikasta. Joo, no kaikki tosiaan lähtee niin kuin ihmisten ja organisaation johtamisesta liikkeelle, ja siellä olen tunnistanut 3 tämmöistä menestystekijää, joista ensimmäinen johtamismielessä on suunnannäyttö, toinen on ihmisten innostaminen kohti niihin tavoitteisiin, ja sitten 3. on tietysti oikeat kyvykkyydet, osaamiset, toimintamallit, joilla sitten saavutetaan ne tavoitteet. Ja nämä sitten vaikuttaa niihin työprosesseihin, joiden taas menestystekijöitä on yleensä nopeus tai ketteryys, kustannustehokkuus ja sitten niiden tuottamien ratkaisujen laatu, eli miten ne täyttää asiakkaiden odotukset. No, sä spekuloit siinä vähän kanssa siinä, että jos on suuntaa, niin osataan ehkä mennä sinne päin, minne pitää, mutta ihmiset voi olla ahdistuneita, jos ei ole innostuneita niin esimerkiksi. Justiin. Ja tässä on tärkeää se, että organisaatio eli henkilöstö on mukana tavalla tai toisella, tai ainakin halukkaat henkilöt tavalla tai toisella mukana suunnittelemassa niitä tavoitteita ja sitä kautta niin kuin sitoutumassa niihin tavoitteisiin. No, minkälaisia ajatuksia sinussa herättää tämä Global 500-haaste ja tämä johtaminen? Miten sä näet, että olisiko Suomella mahdollisuuksia sun mielestä päästä tämmöisen 500 tunnetuimman brändin listalle, ja minkälainen johtaminen voisi olla sitten lääke niin kuin kaikkein parhaimmillaan siihen haasteeseen? No, kyllä tähänkin haasteeseen pätee nämä samat lääkkeet, mitä jo tässä käytiin läpi. Mä uskon hyvin vahvasti, jos näihin menestystekijöihin kiinnittää johtamisessa huomiossa, niin aivan varmasti niin kun tehdään huomattavia tuottavuus- ja kilpailukykyhyppyjä missä tahansa organisaatiossa. Ja nämä ei periaatteessa päde vaan organisaatiotason asioihin, vaan myös ihan yksilötasolla voidaan ajatella ihan samalla tavalla oman itsensä johtamisessa. Hyvä. Kiitos Jari. Kiitos. Tällä lääkkeellä varmaan päästään sinne listalle. Näin on. Tsemppiä vaan kaikille.